Ymmärtää tätä. Voi ei, ärsyttävää. Oho. Siis mitä? Mä näin ihan sekoja. Tää? Mä oon ihan sekasin. Peki, mikä sinulla on nyt enää? Äiti. Rauhoitupa nyt. Joo, mutta varra mitä? Minne se varjo hävisi? Ai mikä varjo? Tuossa oli semmonen punainen varjo. 2 tuntia myöhemmin. Ei. 3 minuuttia myöhemmin. 3 tuntia myöhemmin. Okei. Joo. Pannaan sinulle jotain syötävää, niin tule sitten keittiöön. Joo. Haluatko tänään sinne sinun huoneeseen sen sängyn? Joo, voin mä ottaa. Hyvä, koska minä olen juuri ostanutkin sinun ihanan sängyn. Okei, mä menen jo. Hyvä on. Koittahan pitää hänen sängystään. Ja miten johon voi panna näitä. Mä panen lisää. Noin. Nyt on ainakin korosteltu sen sänky. Kultaa sänkykuljetus. Ai mikä? Sänkykuljetus, katso. Wow. Hieno. Ihan kiva. Hei, tuolla meillä on kusilakanat. Tai peitos. Okei, mä tämän tahdin. Mennään vaikka tuonne. Ole hyvä. Panaanko tuonne? Joo, mä pois. Panen tämän kunnolla. Noin. Ja noin. Valmis. Voit mennä siihen. Äiti, eikö kohta ole se ruoka? Joo, on. Minä menen panemaan. Okei. Muuten tässä on näitä teippejä sinulle. Tai tällaisia koristeita. Missä ne loput ovat? Onko tuossa nyt kaikki? Ei tänne olla. Ja nyt tähän näin. Saa panna itse kaikki. Nyt. Moi. Pakko myöntää. Ei siinä kyllä ole kaikki. Yksi puuttuu. Kultaa, tulepa syömään. Joo. Tappat tietyllä katsoa. Wow. Äiti, onko tää meitä varten? Totta kai. Siellä vitsailet. Niin vitsailenkin. Ei tämä ole vain sinua varten. Sinulla on poikaystävä. Pikkiprinsessa mä rukkasin paparit sanoo mitä? Joo. Ok. No, häivytään nytten oman huoneeseen siivoamaan. Ok. Tylsää. Onko tuossa kaikki? Mä en enää osta oikeata paikasta. Kun äiti halusi tehdä pois multa. Mä en enää löydä sitä paikista.
verran ruveta nukkumaan. Sammutan vielä valot. Äiti, mene pois. Äiti, mene pois. Enkä mene. Ah! Sä olit mun unisaanti, joo. Mä menen pukeen. Tai en mä voikaan. Miksi mulla on vaan YKK 6? Tuommoista siinä babylipsiä. Ois 8, jos ei 1 olisi hävinnyt. Mut joo, mä menen nyt keittiöön.